Moro! Mun nimi on Sami ja mä toimin HK:lla tuotekehityskokkina. Nyt mulla on tullut Juuso Mäkilähde ottamaan vähän grillioppia. Näin on. Onko se niin, että tuotekehitystyypit saa tämmösen nahkaseen? No kyllä se vähän menee tällä tavalla. Että... Hyvä. Hei, kiva olla täällä, Sami. Mitäs me tehdään? Eli nytten niin kaikille tuttu porsaan ulkofilepihvi, joka on hyvin helppo grillata, mutta sen saa myös aika helposti pilattua kuivattamalla sitä grillissä. Eli muutamat nopeat tipsit siihen, miten sen saa tehtyä hyvin siellä. Ja sitten lisätään vähän makua sinne savulla, niin käydään niitä vaihe vaiheelta tuosta läpi. Mä oon kuullut, että sä oot kuitenkin aika kova grillaaja, niin minkälaisella grillillä sä nyt niinku grillaat pääsääntöisesti? No mä oon ehkä enemmän semmoinen verbaalinen grillaaja, mutta siis totta kai kyllä mä oikeastikin grillaan. Kyllä se tommonen kaasu yleensä on ollut sillä, että... ja itse asiassa sit kun asuu kerrostalossa, niin sit mä oon joskus semmoista sähkögrilliäkin koittanut, mutta se lähti roskalavalle niin kuin samaan tien. Sillä, no se on ihan hyvä. Sillä ei sitten oikein tehnyt mitään. Joka kotiuunista kuitenkin löytyy se grillivastus sieltä, mutta se on hyvä, jos saa kaasugrilliä käyttää. Mutta ensimmäinen juttu, kun lähdetään grillaamaan, niin grillinhän pitää olla puhdas. Eli ei tämä... Sami. Ensimmäinen juttu, kun lähdetään grillaamaan, on se, että me otetaan bissit. Miten sit, kun ei sitä jaksa koskaan puhdistaa ja sit se on ihan semmoinen, sä avaat sen luukun ja sit se on tietkö semmoista mustaa rapaa vaan täynnä, miten sen saa, niin kun vedetäänkö, mä teen yleensä sillä, että mä lyön niin täysille kuin se mahdollista, laitan kannen kiinni ja toivon, että se palaa irti siitä. Juuri näin. Siinä on ihan oikeasti opittu asia, eli poltetaan se karsta sieltä irti, laitetaan grilli kuumenemaan, odotetaan, että se palaa, niin sitten vaan pyyhkäsee, että kun se palaa sinne, niin pyyhkästään tuolla harjalla se, niin se häviää siitä sitten. No niin, nythän meillä on grilli kuumenemassa, annetaan sen pikkuhiljaa lämmetä, eli tämmöinen kaasugrillikin, niin tämmöinen 15 minuuttia. Ja ennen kuin sen grilli on laittanut lämpöön, niin yksi hyvä on ottaa tämä liha huoneen lämpöön puoli tuntia ennen. Eli se temperoituu se lämpöön siihen haluttuun tai lähemmäksi sitä grillauslämpötilaa. Mm. Vähän voit kokeilla sitä sormen päällä, että miltä se tuntuu. Sä oot Sami sairas mies. Spesiaali vinkki, millä sä pystyt seuraavan kerran briljeeraamaan sun kavereille, eli lisätään vähän savua tonne grilliin. Ja sen pystyy tekemään tosi helposti. Sä oot pururadalla käynyt aamusta hakemassa. Joo, näit saa sieltä ihan niinku lenkkipolulta. Lenkkipolulta saa kulhokaupalla käydä hakemassa. Ei, nää pitää olla hyvin kuivattuja. Mut folio ja sitten pistetään pari nyrkillistä tohon noita lastuja. Näitä ei syödä. Anna mennä vaan, voi sitten ottaa maistiaisen tietysti jos haluaa. Mutta nyt tehdään tästä tämmönen pikkunen nyytti. Eli tää on ihan törkeä helppo tehdä, ja näitä ei tarvi mitenkään liotella tai mitään, se on itse asiassa kiellettyä se liottaminen, että nyt ne on siellä, sitten tökitään. Oho, no niin, nyt sun pitää Sami rauhoittua. Sun on pari reikää tuohon pussiin, noin. Voit avata! Ja sitten täällä nyt grilli näyttää aika kuumalta, siellä on yli 300 astetta, niin tuonne ihan takareunaan laitetaan. Tonne? Tonne. Tää on mitä, tää on 500 astetta? No on se liekki ainakin niin kuin on, mutta... Sitten ruvetaan laittaa lihaa grilliin. Yes. Yksi, mikä voi ehkä askarruttaa, on se, että toi liha tarttuu tuonne grilliin. No se on yleensä sitten, varsinkin kun sitä ei ole kunnolla huolettu sitä grilliä, niin kuin monessa tapauksessa meillä on. Eli rypsiöljyä ja tietysti tämmöinen maalipensseli vaikka, niin vähän sipastaan tuohon ritilää öljyä. Ja sitten otetaan tuosta vähän lihaa sinne. Okei. Okay. Sä et mausta niitä nyt siis mitenkään ennen kuin ne laitetaan? Ei, suolan, itse asiassa siihen voisi lisätä suolaa, mutta se on makuasia, haluatko sen lisätä etukäteen vai jälkikäteen, mutta sitten kun me maustetaan tämä kuitenkin lopuksi, niin lisätään se vasta sitten. Okei. Ja liha asetetaan tähän ritilälle ja annetaan se olla siinä. Nyt meillä on lihat kypsynyt ja tästä tietää hyvin, että kun tämä liha on kypsää, eli toi on... Neste on kirkasta ja toi on vähän hyytynyt valkuaismaiseen tapaan toi neste tuohon. Sammutetaan täältä toiselta puolelta lämpö pois ja nostetaan nämä lihat tänne yläriitsille vetäytymään. Eli siellä on vähän lämpöä, jolloin ne jatkaa sitä kypsymistä loppuun. No niin, nyt kun meillä on tuolla lihat, olisitko halunnut vetää? Anna mennä vaan, sä oot jo kato vanha tekijä tässä hommassa. Tässä välissä, kun meillä lihat tuolla vetäytyy, niin me tehdään Samin kanssa kiva pikku marinaadi ja maustaminen tuolle lihalle. Eli tehdään sitruunan kuoresta, valkosipulista, öljystä se maustemista. Voiko valkosipulin kuorta laittaa myös? Tätä saattaa jäädä nyt. Ota muutama. Mihin me laitetaan? Siinä on mortteli. Tehdään siinä morttelissa tämmönen nopea. Yes. Oho. Onko se niin kuin mä oon ymmärtänyt, että mitä isompi mortteli kokilla, niin sen... Miten se, Sami, on? Eli otetaan vähän tästä pestyä sitruunan kuorta.
Joo. Mukaan. Mä vähän lyön sitä tuosta pienemmäksi. Joo, varo sormia. Sitten laitetaan pikkusen, ihan pikkusen suolaa eli sinne. Eli tässä vaiheessa tähän laitetaan nyt se suola, sit, kun tuollahan ei ollut mitään. Nyt ei, tässä. Eli nyt voidaan lisätä se tonne ja vähän vielä ripotella pintaan sitä suolaa. Sit otan täältä. Onko nämä koristeet, nämä maustepippurit vai laitetaanko me näitäkin? Ei laiteta niitä tällä kertaa siihen. Se on nyt koristeena, se piti olla musta pippuri. Noniin. Sitten mennään. Vähän öljyä ja varovasti, että yes. Roiski joka paikka. Mä kyllä kerään noin maustepippurit, sit, jos joku miettii siellä. Ai vitsi, kyllä se valkosipuli vaan. Tää leikataan lyhyemmäksi sitten. Näin. Se voidaan nopeuttaa tällä. Onko se nyt hyvä? Se on liuottanut. Sit on saatu se sitruksen maku, eli se sitruunan maku on siinä kuoressa. Eikö tuoksukin ihan? Ai että. Eli tätä vähän päälle. Yes. Sitten suolaa sä sanoit, eikö niin? Suolaa. Onko ok laittaa sillä lailla niin kuin kuitenkin tällä ihan? Oman maan mukaan. Tässä sä näet paljon sä enää sitä laitat, että sä pysyt vähän sen kärryllä. Vähän sitruunamehua. Nyt on hyvä meininki. Ja sitten otetaan tosta. Saaks maistaa? Ui. Ai terve. Häh? Hyvä Sami. Hei, kiitos kun pääsit vieraaksi ja varmaan opit jotain uutta tällä kertaa. Ehdottomasti. Nyt mä tiedän ainakin milloin pitää kääntää. Yes. Pihvi. Ja hyvät yksinkertaiset raaka-aineet, helppo homma ja takuuvarma onnistuminen. Kiitos. Thank you.